Moi YouTube, tänään kuvataan Minecraft Ender Signessia Poumiehen kanssa. Tää on aika vaarallista. Nää kaikki bossut sekä muut osaa teleporttata ja ne hyökkää kimppuun ja muuta semmoista. Mennään nyt nukkuu, Poumies. Poumies on nukkuu. Saako sä paikkaa? Noin. Supersonic! Supersonic! Nyt Mulla on 2 äären helmeä. Okei. mitäs me tehtäis? Minä olen arkkuun äären helmeä. Hei! 3 stäkkiä. Yli 3 tsäkkiä. 3 tsäkkiä 1. Se ei oo säkki, se on stäkki. Jossain. Sit Hei, minun pitää murhaa. laitetaan muokonaan. Ota, älä ota minun Ro- miekkaa. Ei siihen laiteta mustaa villaa. Mustaa villaa laitetaan tänne toiseen arkkuun. Sitten nyt lähdetään kerää puuta, et saada paistettua tota lihaa. Ota. Ensin paistetaan sit hiiliä. Ja tapetaanpa tää lammas nyt täältä. Okei, eka tapa mut. Ei, täällä on possu. Okei. Näettekö työ nyt ton Okei, posson? Ei tuu auto. Lampaan. Ja sieltä tuli kanaa myös. Oo. Kanan pieni. Miksi ne hyökkää just miukimpuun? Jaa! No, jaahas. Jee, tappa nyt. Laita äänet hiljaiselle. Miksi? Siksi. Ihan hylmöltä kuulostaa joku tommonen. Jee, lama. Apu. Nyt ei tuu kerää puuta. Kohta jos tää possu tappeentuu. Tappeltuis. Niin. Varasti takaa tulee possu. No. Jaa. Oota. No jaa. Se on niin mahdotonta oikein. Ja sieltä tulee taas possu. Missä se nyt oli? Oota. Mitä me tarvitaan? Puuta. Et me saadaan paistettua ne lihat. Okei. Apua, possu. Mä otan nyt. Otetaan nyt vaikka alkuun 10. Ja sit mennään jo paistaa niitä hiiliä ja sit paistetaan vähän lihaa. Vielä 2. No otetaan tää puu nyt kokonaan. Joo, sä systeemi. Pitäis tehdä myös kirves. Ai nyt. Voidaan tehdä 2. No hyvä. Puu vai kivi? Joo hyvä. Koska me tarvitaan kivikirveen. Otetaan tääkin tästä. Tuleehan tästä nyt jotain 20. Me tarvitaan 2 puut. Okei, no. Minulla teillä on 18 puuta. Nyt mennään tekemään niitä hiiliä. 2 kiveä. Noin, nyt ne on. Nyt mennään tekemään niitä hiiliä. Okei, miekä hakee kohta. Niin, laitetaanpa. Noin, meillä on 2 kirvestäkin. Noin. Hei, anna minulle toinen. Joo, on. Selvä. Miepä toi ja mennä onkin.
Laitetaan tuonne meidän makuukotiin. Kun ei voi sanoa makuuhuoneeksi, kun on ihan eri paikka. Niin. Voitaisiin laittaa sinne kyllä 2. Joo, laitetaan. Tehdään iso arkku niistä. Joo, Mennään se lehmä nyt kattoo. noin nopea kerätä. Siinä. Noin, tapetaan toi lehmä vaan tästä. Nopea. Pitäis kyllä olla miekka. Hyi! Mitä? No kun tuo lehmä tuijotti. Hei, hyvä sano. Onks täällä? Ei. Eikö sä nähnyt? Auto tappaa, hei minulla onkin. Oota. Arvaatte mitään. Noin nyt. Meillä on 2 taimea. Meidän kodissa. Jaa. Otetaanpa onkin tästä. Eli nyt kalastetaan. Ja odotetaan vaan, voisi laittaa pausen. Joo. No nyt video sitten jatkuu. Kalastetaan vielä kerran. Tämmöstä. Ei tässä ole kovin paljon, kun ei ole jaksanut. No jaa! En ihan näe, tuleeko se kala. No tuli se. Emme saanut mitään. Ja siinä on sit kiva possukin. Joo, kiva kohta. Heitti ulos. Ei! Oikein. Jep. No. Tallinnan lopeta just. Paitsi meidän unkia semmoisen. No ei välttämättä. Jos ne on hävinnyt, sit me ota kreatiivista. Onko video käynyt? On. Anteeksi. Nyt jos ne on mennyt. Haluatko musaa? Tässä kestää. Elikkä nyt jatketaan taas. Piti juosta, en saanut video käyntiin, kun kamat kyllä jäi, paitsi kun kuolin. No meidän onkin. Minne mennyt juoksin äsken? Tekee puut. Se oli jonnekin. Tää on niin paha kun kaikki zombit ja semmoset on elänyt päivät. Joo. No niin. Siellä on possu. Siellä mie kuolin, jes. Nyt ne kamat löytyy. Onneksi. Meillä on 64. Hei! Tuu Ei auta. jaksa. No! Sinne sit menee meidän kaikki onget ja semmoset. Oota, minulla on oma homma. Oma homma. Kuule, tuppa tänne. Odota. Heti. Oota. Oikees nää. Ei ihan vielä. Ihan sekään päästä. Älä nyt hakkaa sitä puuta. Puu vai ruoka? Kumpi on tärkeämpi? No meidän kaikki onget ja muut. Haluatko nekin? No ehkä on jo sit tuu nyt nukkuu. Ei vaan ei. Ei vaan joo tuu. Tuu nyt äkkiä. Niffe kuoli kerran. No okei, mie tuun. Se on täällä päin. Se possu kuoli.
Kultapunen zombi. Hitsu. Täälläkin on. 2. Hei! Hei! Täällä on toinen! Oikeesti nyt! Nyt täällä on kivasta. Niin. Nyt ei oo totta! Tämmönen ei voi olla mahdollista! Oikein. Nyt nukkutaan tää yö. Nyt Riekalla hakee heti nyt arvosta minulle. Okei. Ei, tässä on zombikyläläinen. Luuranko. Ei nyt. Ihan samaa. Meidän kaikki kamat vai siitä joku siun tyhmä juttu. Kun meidän kaikki kamat on tärkeintä. Varmaan maailman arvottomia kammoja. Missä oli? Kerro. No. Täällä päin. Siinä on skelle heti alkuun. Sit tiedoksi. Ja posuu siitä takana. No hei! Hitto kuoli. Ja ota minun kivi. Miekkaa. No käy itse hakee, jos uskallat. Uskaa miehen pro. Kuulepa. Mitä? Minä pääsen hakkeen. Tuolla on kaikki lumotut kultapanssarit ja semmoset on zombilla. Oikeasti kun se on maailman arvokas. Se zombi. Minä tapaan. Tuliko siitä mitään? Mä oon yksi rehellinen. No, ihan onks sulla se onki nyt? Ei. Täällä on ne skelle. Minun pitää tappaa aika tää zombi. No, mitä tuli? Niin. Hei, tuu nyt tappaa tää skelle. Minulla on se onki. Skelle! Edelleen täällä on. Jaa, siellä niinku vaan. Siellä oli hevonen. Niin paitsi mieti, skelle. No mie en päässyt, kun yksi hevonen esti. Tappakaa nyt se skelle. Siitä on päässyt. Minulla on se onki. Ei sillä ongella ole niin paljon väliä kuin tuolla hittoon skellellä. Mie vihaan sitä. Tää meidän kodin lähellä lampaan poikainen, älä tappaa. Ei auta minun kammoa. Pakkohan ne on. Ne tuli kivimiekkaa. Jes! Se on minun Bovi! Siitä tuli Bovi! Anna minulle kivimiekka. Onks sulla ne onget ja muut? On. Toinen! Anna minulle se kivimiekka. No, okei. Ottaa. Ota. Mitä? Ikko hoida illään. Jes. Ei oo totta! Ne bovit ja muut semmoset. Jes, sie sait sen. Paitsi tää aasin poikanen. Pakko tappaa kivi kirveellä, ei minulla Mie ole laitan- muutakaan asetta. Mie on pakko laittaa nämä kaikki. Jes, istutetaan puita. Okei. No! Oho, siellä oli se.
kuin pahis. Nyt Saari. Otitko siihen minun kammaa? Ja tässä sitten on meidän varauloskäynti. Nyt me laittaa meidän... Ei tonne orkkuun mahu mitään. Nyt me voidaan paistaa näitä meidän kauheat lihoja. Otetaanpa tästä 22 kananlihaa vaikka. Noin. Siinä on 3 puuta. Miksi meidän kodissa kaikki on auki? Sekin varauloskäynnit ja sit tavalliset joveet. Noin nyt ei ole. No, Pitikö se olla? ei. Kuinka paljon oikeesti meillä on kananlihaa? No, ton verran. Kuka tänne on laittanut sen ei vaan Villan. Kato, meillä on tarpeeksi muuten puuta. Kato, paistetaanko? Näytä. Di. No. Kyllä meillä on ihan harmaa lammas. Oota. Mennään laittaa... Mie otan nää kaikki tästä nää syömisestä. Mie menen laittaa makuun. Okei. Ender chicken. Makuuhuoneeseen kannattaa olla oikeesti. Nappua. No hei, täällä on ender chicken. Makuuhuoneeseen kannattaa olla, jos vaikka nukkuu, sen jälkeen kannattaa syödä. No joo. Meillä oli noin 4 stäkkiä varmaan kohta. Kuka otti meidän ääreen helvetin? No toisessa arvossa. Oota. Täällä on 2. Tää toisella paikkaa. Noin, nyt meillä on keltaisia. Pitää nämä aikuiset saada keltaiset sängyt. Eli toisella on valko. No, värjätään niitä keltaisiksi. Kerätään keltaisia kukkia. Mä oon ottamassa paista. No, kuinka paljon siellä on? Kyllä toi ihan hyvin menee, toi paistaminen. Yksi on. Mutta mitenköhän mä nää saatais värjättyä? Mitkä? Niin? Noi villat ei vissiin mitään. Hyi, kakkavilla. Oh hiljaa, jos me kuvataan. Joo, mä tajuun tän. Kato, tälle värjätähän nää villat. Tuut tänne ulos. Minä osaan värjää ne. Minä laitan Niin ne voi. tähän. Sitten me voidaan värjätä silleen. Kato tuo. Onko se, kato, tälleen, kato. Noin. Nyt. Jee. Hei, missä ne kaikki meidän paistetut kananlihat on? Ne hävii. Minne? Kaka. Oikeet, nyt kerro. Niin. Onko sinulla ne 19? Nyt tuu laittaa arkkuun. Laitetaan makuuhuoneen arkkuun. Täällä on näköjään kaikki meidän aseita. Meillä on 1 raakakin. Niin me ottaa villaan. Onks meillä
keltaisia kyssiä. No, kyllä täällä on niitä. Sitten toiselle tehdään musta senkin, koska me saadaan se kiikusta. Nyt aletaan sitten tekee kirjoja, että saadaan toi kirjahylly. Me tarvitaan nahkaa. Täällä on tää keltainen lampaanpoikainen. Saataispa ne keritsimet. Täällä on keltaisia kukkia. Ei, täällä on Ender Chicken taas kerran. Nyt tulee yö. Okei. Mäpä taidan lopettaa tän video tähän. Heippa YouTube. Jatketaan seuraavassa osassa. Mä olisin vielä jatkanut paitsi tallennustilaan aika lopussa. Heippa!